Katsomo on saanut paljon uusia ominaisuuksia, jotka tekevät ohjelmien seuraamisesta entistäkin mukavampaa ja helpompaa. Toistolista antaa sinulle mahdollisuuden katsoa ohjelman jaksoja peräkkäin. Valitse Katso kaikki ja seuraa yhteen menoon vaikka koko viikon lasten ohjelmat. Voit nyt myös jakaa mieleisesi videopätkät ystäviesi kanssa. Paina jaa videopainiketta siinä kohtaa, mistä haluat vastaanottajan aloittavan katsomisen. Valitse tästä kohdasta eteenpäin. Toinen vaihtoehto on, että klippi alkaa alusta. Jos haluat lisätä pätkän Facebookiin, paina sen kuvaketta ja sisältö on pian sivuillasi. Ja perään muutama kommentti, mitä siitä ajattelet. Voit lähettää klippejä myös Twitteriin tai sähköpostilla. Jatketaan tästä urheilu. Jotta voit käyttää kaikkia ominaisuuksia, sinun kannattaa rekisteröityä Katsomoon. Paina rekisteröidy ruudun oikeassa yläkulmassa ja täytä tietosi. Kaikki seuraavat palvelut vaativat nimittäin rekisteröitymisen. Voit samalla tilata myös uutiskirjeen, josta saat tietoa Katsomon uusimmista tapahtumista ja sisällöistä. Voit nyt valita suosikkiohjelmasi, joita haluat seurata. Valitse suosikkisi sydänpainikkeella. Voit halutessasi tilata ohjelmasta myös sähköpostimuistutuksen, joka kertoo, kun sarjasta on uutta katsottavaa. Katsomon kätevimpiä uudistuksia on ohjelmaputki, johon voit kerätä sinua kiinnostavat ohjelmat ja katsoa ne myöhemmin vaikka yhteen putkeen. Paina ohjelman kohdalla plussaa ja se siirtyy ohjelmaputkeesi. Ohjelma poistuu ohjelmaputkestasi rastista. Valittuasi mieleisesi ohjelmat, aloita ohjelmaputkesi katsominen valitsemalla Katso kaikki. Valitsemasi suosikkiohjelmat siirtyvät ohjelmaputkeesi automaattisesti. Voit katsoa ohjelmat joko siinä järjestyksessä kuin olet ne valinnut, tai siinä järjestyksessä kuin niissä on katseluaikaa jäljellä. Kun katsomisesi keskeytyy ja joudut poistumaan katsomosta, ohjelmaputkesi säilyy ennallaan. Kun kirjaudut takaisin palveluun, voit jatkaa juuri siitä, mihin jäit. Sä oot kyllä kiva nainen ja sulla on tosi kauniit noin. Niin kuin kaikki ihan kasvun piirteet. Suomen suosituin sisältö odottaa sinua.